Oppitunti 1. Kesävapaus. Olemme vapaita kesäksi. Se tuntuu niin vapauttavalta. Tiedän. Viimeisenä koulupäivänä ystävieni ja minä juoksimme ulos kirkkaaseen kesäauringoon. Se kuulostaa innostavalta. Mitä teit ensin? Suuntasimme suoraan puistoon piknikille. Se oli täydellinen tapa juhlia. Piknik kuulostaa ihanalta. Oletko tuonut erikoisherkkuja? Kyllä, pakkasimme voileipiä, hedelmiä ja joitain kotitekoisia keksejä. Herkullinen. Kuulostaa mahtavalta kesäloman alkamiselta. Täysin. Teimme paljon mahtavia muistoja sinä päivänä. En malta odottaa, että saan kuulla kaikista tämän kesän seikkailuistasi. Oppitunti 2. Tietojen esittäminen. Kyllä, kaikki on tehty. Olen myös laatinut joitain kaavioita tukemaan tietoja. Se on hienoa. Visuaalit voivat todella parantaa esitystä. Täsmälleen. Niiden avulla on helpompi ymmärtää trendejä. Millaisia kaavioita loit? Tein viivakaavio näyttämään muutoksia ajan mittaan ja pylväsdiagrammin vertailua varten. Ne kuulostavat tehokkailta. Oletko harjoitellut esittelyäsi? Vähän, mutta palautetta voisi käyttää. Autan mielelläni. Yhdessä harjoitteleminen voi lisätä itseluottamustasi. Se olisi mahtavaa. Käydään se läpi myöhemmin. Oppitunti 3. Lentoturvallisuus. Sain juuri tietää, että lentomme kesto on noin 8 tuntia. Se kuulostaa pitkältä ajalta. Luuletko, että meidän täytyy käydä uudelleen turvatarkastuksen läpi? Se on hyvä kysymys. Mietin, täytyykö meidän tyhjentää turvatoimet, kun pysähdymme. Toivottavasti ei. Olisi niin väsyttävää ottaa kaikkea ulos laukustani. Täsmälleen. Se on vaivalloista, varsinkin kun siihen liittyy kaikki odotus. Lisäksi saatamme myöhästyä jatkolennoltamme, jos joudumme matkustamaan sen uudelleen. Oikein. Tarkistan varmuuden vuoksi lentoyhtiön käytännöt. Hieno idea. On parempi olla valmis kuin yllättynyt. Olen samaa mieltä. Kysytäänpä joku myös lentokentällä varmuuden vuoksi. Oppitunti 4. Kansakuntamme uudistaminen. Me lupasimme asettaa selkeän suunnan kansakuntamme uudistamiseksi, eikö niin? Kyllä, se on tärkeää tulevaisuuden kannalta. Mikä sinun mielestäsi pitäisi olla ensimmäinen askeleemme? Uskon, että meidän on kerättävä yhteisön panos ymmärtääksemme heidän tarpeitaan. Se on vankka suunnitelma. Ihmisten kanssa tekeminen voi johtaa parempiin ratkaisuihin. Täysin. Kyse on kumppanuuden luomisesta yhteisön kanssa. Ja meidän pitäisi myös keskittyä koulutukseen nuoremman sukupolven voimaannuttamiseksi. Ehdottomasti. Koulutus on avain kestävään tulevaisuuteen. Mielestäni meidän pitäisi harkita myös ympäristöaloitteita. Hieno pointti. Planeettamme suojeleminen on olennaista kaikissa uudistussuunnitelmissa. Oppitunti 5. Maatilan elämä. Navetassa on hevosia ja lehmiä. Oletko koskaan nähnyt niitä toiminnassa?
Kyllä, on kiehtovaa, kuinka lehmät siivilöivät kärpäset pois itsestään. He näyttävät niin rentoutuneelta tehdessään sitä. Se on aika huvittavaa. Se todella on. Ja hevosilla on niin ainutlaatuisia persoonallisuuksia. Pidän siitä, kuinka he ovat vuorovaikutuksessa keskenään. Ihan kuin heillä olisi oma kielensä. Täsmälleen. Niiden katsominen kentällä on niin rauhoittavaa ja nautinnollista. Mietin, millaista olisi huolehtia niistä päivittäin. Sen täytyy olla paljon työtä, mutta myös erittäin palkitsevaa. Varmasti. Eläinten lähellä oleminen tuo rauhan tunteen. Oppitunti 6. Hotellisuositukset. Kuulostaa hyvältä. Onko sinulla suosituksia hotellivaraussivustoille? Kyllä niitä luotettavia on aika vähän. Oletko käyttänyt aikaisemmin? Olen kokeillut paria, mutta etsin aina parhaita tarjouksia. Ymmärrän. On tärkeää löytää tasapaino hinnan ja laadun välillä. Täsmälleen. Millä verkkosivustolla käytät hotellivarausta? Käytän usein sellaista, joka vertailee hintoja eri alustoilla. Se on fiksua. Se säästää aikaa ja varmistaa, että saat parhaan hinnan. Lisäksi käyttäjien arvostelut auttavat tekemään tietoisia päätöksiä. Täysin. Arvostan rehellistä palautetta muilta. Oppitunti 7. Majoituskustannukset. Täysin. Ensinnäkin meidän pitäisi priorisoida majoituskustannukset. Se on viisas lähestymistapa. Oletko ajatellut hostelleja? Kyllä, hostellit voivat olla loistava budjettiystävällinen vaihtoehto. Ne tarjoavat myös mahdollisuuden tavata muita matkailijoita. Täsmälleen. Voisi olla hauskaa jakaa kokemuksia uusien ihmisten kanssa. Mutta miltä sinusta tuntuu jakaa huone tuntemattomien kanssa? Minusta se voisi olla mielenkiintoista, vaikka se saattaa aluksi tuntua hieman hankalalta. Totta. Kyse on avoimuudesta uusille kokemuksille, eikö niin? Ehdottomasti. Lisäksi se auttaa tekemään matkustamisesta edullisempaa. Oppitunti 8. Liiketoimintaviestintä. Selkeä viestintä on sujuvan liiketoiminnan edellytys. Ehdottomasti se varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla tavoitteiden ja odotusten suhteen. Väärä viestintä voi johtaa kalliisiin virheisiin ja väärinkäsityksiin. Kyllä, säännölliset päivitykset ja avoimet palautekanavat auttavat minimoimaan nämä ongelmat. Lisäksi selkeä ja ytimekäs kielenkäyttö on elintärkeää liiketoiminnassa. Se on totta, jargonin välttäminen tuo tiedon kaikkien saataville. Kysymysten ja keskustelujen rohkaiseminen edistää myös yhteistyöympäristöä. Täsmälleen, kun työntekijät viihtyvät kommunikoinnissa, se parantaa moraalia. Viime kädessä tehokas viestintä voi parantaa tuottavuutta ja tiimin yhteenkuuluvuutta. Oppitunti 9. Paikkavaraukset. On suositeltavaa varata paikka saatavuuden varmistamiseksi. Se kuulostaa viisaalta. En haluaisi jäädä ilman hyvää paikkaa. Täsmälleen.
Se voi olla melko stressaavaa, jos sinun on ryhdyttävä viime hetkellä. Lisäksi paikan varaaminen etukäteen antaa mielenrauhaa. Täysin. Minusta on parempi tietää, että minulla on paikka turvattu. Onko sinulla koskaan ollut huonoja kokemuksia paikkojen saatavuudesta? Kyllä, se oli aika turhauttavaa. Opin läksyni kovalla tavalla. Voin kuvitella. Haluan välttää sen kokonaan. Varmistamme, että varaamme paikkamme mahdollisimman pian. Oppitunti 10. Hostellikokemukset. Hostellimatkailijat voivat olla hauskoja, mutta entä jos tunnen itseni yksinäiseksi? Se on aiheellinen huoli. On tavallista tuntea näin uusissa paikoissa. Olen samaa mieltä. Joskus ilmapiiri voi olla myös ylivoimainen. Oletko ajatellut liittyä ryhmätoimintaan tavataksesi muita? Kyllä, se voisi varmasti auttaa murtamaan jään. Monet hostellit tarjoavat retkiä tai sosiaalisia tapahtumia vieraille. Se on loistava tapa pitää yhteyttä matkatovereihin. Täsmälleen. Lisäksi jaat kokemuksia, jotka voivat luoda kestäviä ystävyyssuhteita. Olen innoissani kokeilla sitä. Se kuulostaa täydelliseltä tavalta tavata uusia ihmisiä. Oppitunti 11. Selveytymisominaisuudet. Mitkä ominaisuudet voisivat auttaa eläintä tai kasvia selveytymään ja lisääntymään? Tämä on mielenkiintoinen aihe. Sopeutuminen on avain selveytymiseen, eikö niin? Täysin. Erilaiset ympäristöt vaativat ainutlaatuisia ominaisuuksia. Kuten kuinka joillakin kasveilla on syvät juuret päästäkseen vettä. Täsmälleen. Ja eläimillä voi olla naamiointia petoeläinten välttämiseksi. On kiehtovaa, kuinka luonto löytää tapoja varmistaa selveytymisen. Kyllä. Jokaisella lajilla on omat selveytymisstrategiansa. Luulen, että näiden ominaisuuksien tutkiminen voi opettaa meille paljon kestävyydestä. Ehdottomasti. On hämmästyttävää, kuinka elämä kehittyy kukoistaakseen erilaisissa olosuhteissa. Oppitunti 12. Aamiaisvaihtoehdot. Aamiaisella on useita vaihtoehtoja. Onko huonepalvelusta lisämaksua? Se on hyvä kysymys. Jotkut hotellit veloittavat huonepalvelusta lisämaksun. Haluaisin tietää sen etukäteen. On hyvä suunnitella. Kyllä, se auttaa matkan budjetointiin. Onko sinulla suosikki aamiainen? Rakastan runsasta aamiaista, jossa on munia ja paahtoleipää. Entä sinä? Nautin jostain kevyemmästä, kuten jogurtista ja hedelmistä. Se kuulostaa virkistävältä. Meidän pitäisi katsoa, mitä hotelli tarjoaa. Hyvä idea. Katsotaanpa heidän ruokalistaansa, mitä voimme tilata. Täydellinen. Olen innoissani voidessani aloittaa päivämme mukavalla aamiaisella. Oppitunti 13. Värikkäitä valintoja. Oletko koskaan miettinyt, kuinka monipuolinen laivasto voi olla? Täysin. Se sopii hyvin moniin väreihin, erityisesti kirkkaisiin. Se on totta. Mielestäni värikkäät mekot voivat todella piristää vaatekaappia. Olen samaa mieltä,
varsinkin kesällä, kun kaikki tuntuu eloisalta ja elävältä. Pidätkö näistä mekoista enemmän rohkeista kuvioista vai yhtenäisistä väreistä? Rakastan rohkeita kuvioita, he todella antavat lausunnon. Mielenkiintoista. Mielestäni yksivärisiä värejä voi olla helpompi sekoittaa ja yhdistää. Totta, mutta mekossa on jotain jännittävää, joka kiinnittää huomion. Mietitään seuraavia värejä seuraavaa ostostasi varten. Oppitunti 14. Wildlife Wonders. Oletko miettinyt parasta aikaa villieläinten tarkkailuun? Kyllä, varhainen aamu tai myöhään iltapäivä on yleensä ihanteellinen siihen. Oikein. Silloin eläimet ovat aktiivisimpia ja näkyvimpiä. Täsmälleen. Valo on kaunis myös näinä aikoina valokuvaukseen. Onko sinulla suosikkipaikka villieläinten katseluun? Rakastan vierailla kansallispuistoissa, on niin paljon nähtävää ja kuultavaa. Olen kuullut, että joissakin puistoissa on tuolloin ollut opastettuja kierroksia. Kyllä, se on loistava tapa oppia eläimistä ja niiden tavoista. Kiinnostaisiko sinua joskus osallistua kiertueelle? Oppitunti 15. Oikeus ja seuraukset. Oletko kuullut, että uudesta rangaistuskategoriasta keskustellaan? Kyllä, maanpako tai kuljetus näyttävät olevan painopiste juuri nyt. On kiehtovaa, miten historia vaikuttaa nykyaikaisiin oikeusjärjestelmiin. Täsmälleen. Se herättää kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja kuntoutuksesta. Onko maanpako mielestäsi liian ankara rangaistus nykymaailmassa? Se voi olla, riippuu rikoksesta ja yksilöstä. Jotkut väittävät, että se poistaa mahdollisuuden uudistumiseen. Totta, mutta toisten mielestä se voisi myös suojella yhteiskuntaa vaarallisilta yksilöiltä. Se on monimutkainen ongelma, eikö olekin? Oppitunti 16. Haasteiden vastaanottaminen. Mitä mieltä olet tämänhetkisistä haasteistasi? Rehellisesti sanottuna minusta ne ovat todella jännittäviä. Ne pakottavat minut kasvamaan. Se on mahtavaa kuulla. Miten puutut niihin? Yritän jakaa ne pienempiin, hallittavissa oleviin vaiheisiin. Älykäs lähestymistapa. Se saa kaiken tuntumaan vähemmän ylivoimaiselta. Täsmälleen. Lisäksi pienten voittojen juhliminen pitää minut motivoituneena. Se on hieno ajattelutapa. Onko sinulla juuri nyt erityistä haastetta? Pyrin parantamaan julkisen puhumisen taitojani. Se on arvokas taito. Miten harjoittelet? Oppitunti 17. Merkittäviä villieläimiä. Oletko koskaan huomannut, kuinka ainutlaatuisia jotkut linnut ovat? Kyllä. Monet ovat tunnettuja koostaan, värityksestään ja mielenkiintoisista tavoistaan. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka jokaisella lajilla on omat ominaisuutensa. Yksi lintu, joka erottuu minusta, on riikinkukkosen eloisilla höyhenillä. Riikinkukon höyhenet ovat upeita. He todella osaavat esitellä. Ja tapa, jolla ne tuulettavat, on vain lumoavaa. Entä merkittävät eläimet? Olen kuullut,
että avainpeura on melko ainutlaatuinen. Kyllä ne ovat pieniä ja ihania. Heillä on niin viehättävä läsnäolo. Haluaisin nähdä sellaisen jonain päivänä luonnollisessa elinympäristössään. Oppitunti 18. Rauhan löytäminen. Oletko koskaan yrittänyt keskittyä hengitykseen rentoutuaksesi? Kyllä, hengityksestä aloittaminen voi todella auttaa puhdistamaan mieltäsi. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertaisella asialla voi olla niin suuri vaikutus. Täsmälleen. On tärkeää päästää irti huolista rauhan kannalta. Onko sinulla rutiini tällaiseen harjoitteluun? Varaan yleensä joka aamu aikaa keskittymiseen. Se kuulostaa virkistävältä. Minun pitäisi sisällyttää se rutiiniini. Se todella auttaa minua aloittamaan päivän selkeästi ja keskittyen. Mitä tekniikoita käytät hengittäessäsi? Oppitunti 19. Kunto ja hauskanpito. Olen viime aikoina miettinyt kuntoiluohjelmaani. Ai oikeesti. Millaisista harjoituksista pidät? Nautin joogasta ja kevyestä kardioharjoituksesta pysyäkseni aktiivisena. Kuulostaa tasapainoiselta. Jooga on erinomainen joustavuuden ja rentoutumisen kannalta. Täsmälleen. Tiedätkö ketään hyviä valmentajia salilla? Kyllä, on yksi, joka on erikoistunut joogaan ja tarjoaa upeita tunteja. Haluaisin tarkistaa sen. Se auttaisi minua parantamaan harjoitteluani. Sinun pitäisi. On aina mukavaa oppia joltain kokeneelta. Lisäksi ryhmätunnit voivat olla motivoivia ja hauskoja. Oppitunti 20. Kaapin järjestäminen. Olen viime aikoina aikonut järjestää vaatekaappini. Minä myös. Se on aina pelottava tehtävä, eikö olekin? Se todella on. Mistä yleensä aloitat? Tykkään lajitella kaikki ensinluokkien mukaan. Tuossa on järkeä. Se auttaa näkemään kaiken selkeästi. Täsmälleen. Ja sitten voin päättää, mitä pidän tai lahjoitan. Onko sinulla vinkkejä organisaation ylläpitämiseen, kun se on valmis? Yritän laittaa tavarat takaisin niille tarkoitettuihin paikkoihin jokaisen käytön jälkeen. Se on fiksu strategia. Johdonmukaisuus on mielestäni tärkeintä. Oppitunti 20. Harjoituspäätökset. Hei, miten treenirutiinisi sujuu näinä päivinä? Hyvin on tosiaan mennyt. Olen yrittänyt pysyä johdonmukaisena. Se on hienoa kuulla. Millaisiin harjoituksiin keskityt? Sekoitan kardio- ja voimaharjoittelun pitääkseni asiat mielenkiintoisena. Älykäs valinta. Tämä tasapaino voi todella parantaa yleistä kuntoa. Täsmälleen. Tunnen itseni vahvemmaksi ja energisemmäksi viime aikoina. Oletko asettanut itsellesi erityisiä tavoitteita? Kyllä, aion ajaa 5K muutaman kuukauden sisällä. Se on loistava tavoite. Miten valmistaudut siihen? Oppitunti 22. Menestystä ostamalla. Olen etsinyt erityisesti uusia vaatteita. Ai oikeesti. Millaisia vaatteita tarvitset?
Tarvitsen juhlapaitoja ja housuja töihin. Se on tärkeää. Onko sinulla värimaailma mielessä? Ajattelen klassisia värejä, kuten valkoista ja laivastoa, monipuolisuuden vuoksi. Ne ovat mahtavia valintoja. Niitä voidaan helposti sekoittaa ja yhdistää. Täsmälleen. Kyse on siitä, että vaatekaapissa on vankka perusta. Oletko löytänyt kauppoja, jotka tarjoavat tarvitsemaasi? Keskustassa on hieno kauppa, joka on erikoistunut juhlavaatteisiin. Oppitunti 23. Älykäs pakkaaminen. Kyllä, noudatin matkatavaroideni paino- ja kokorajoituksia. Se on hienoa. Se on aina haaste, eikö? Miten onnistuit? Käytin pakkauskuutiojärjestelmää järjestääkseni kaiken siististi. Se todella säästää tilaa. Se on fiksu idea. Heitän yleensä vain kaiken, ja siitä tulee sotkua. Ymmärrän sen, voi olla houkuttelevaa pakata vain nopeasti. Mutta kun aloin organisoida, se muutti kaiken. Täytyy ehkä kokeilla tuota. Jätitkö jotain oleellista pois? Ei todellakaan. Tarkistin luetteloni 2 varmistaakseni, että minulla on kaikki mitä tarvitsen. Se on vaikuttavaa. Unohdan aina ainakin yhden tärkeän asian. Mitä yleensä tuot? Pakkaan aina ylimääräisiä latureita ja hyvän kirjan. Oppitunti 24. Hetken vaaliminen. Minä myös. On aina mukavaa ottaa yhteyttä ja nauttia elämän pienistä asioista. Ehdottomasti. Mitkä pienet asiat ovat tuoneet sinulle iloa viime aikoina? Löysin uuden kahvilan, jossa tarjoillaan parhaita leivonnaisia. Se on ihana paikka rentoutua. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan löytää sellaisia mukavia paikkoja. Se on täydellinen paikka rentoutua ja katsella maailman menoa. Entä sinä? Olen nauttinut iltakävelyistä puistossa. Auringonlaskut ovat upeita tähän aikaan vuodesta. Voin kuvitella. Luonnolla on tapa rauhoittaa mieltä. Menetkö usein yksin? Joskus, mutta menen mieluummin ystävän kanssa. Se tekee kokemuksesta nautittavamman. Olen samaa mieltä. Näiden hetkien jakaminen lisää niiden kauneutta. Onko viime aikoina ollut ikimuistoisia kävelyretkiä? Oppitunti 25. Kukkien ihastus. Ne ovat pieniä ja sinisiä, ne laakson liljat. Ne näyttävät kaukaa katsottuna valkoisilta kukilta. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka värit voivat muuttaa käsitystämme. Onko sinulla suosikkikukka? Rakastan auringonkukkia todella paljon. Niiden kirkkaus nostaa aina mielialaani. Auringonkukat on ihania. Heidän iloista käytöstään on vaikea vastustaa. Mistä pidät niissä eniten? Nautin siitä, kuinka he seuraavat aurinkoa koko päivän. Tuntuu kuin he tavoittaisivat aina valoa. Se on kaunis metafora elämälle. Meidän kaikkien pitäisi pyrkiä etsimään positiivisuutta. Täsmälleen. Kukista puheen ollen, oletko koskaan yrittänyt kasvattaa itseäsi? Yritin kerran kasvattaa yrttejä, mutta ne eivät kestäneet kauan. Puutarhanhoito voi olla hankalaa. Se todellakin voi olla. Mutta pienikin menestys on tyydyttävä, eikö niin?
Oppitunti 26. Brightoniin tutustuminen. No, siellä on Brighton, joka tunnetaan vilkkaasta yöelämästään ja pikkukivirannoistaan. Olen kuullut niin paljon Brightonista. Mistä pidät siinä eniten? Energia on tarttuvaa, varsinkin kesällä, kun kaikki ovat ulkona. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan rantatunnelmaa. Käytkö usein? Aina kun voin. Se on täydellinen pakopaikka kaupungista. Entä sinä? Olen käynyt vain kerran, mutta haluaisin palata takaisin tutkimaan lisää. Sinun pitäisi ehdottomasti tarkistaa laituri, se on ikoninen paikka, jossa on paljon tekemistä. Haluaisin kokeilla joitain huvimatkoja. Ne näyttävät jännittäviltä. He todella ovat. Lisäksi näkymät ylhäältä ovat henkeä salpaavat. Oppitunti 27. Maalaamisen ilo. Kuinka usein maalaat? Yritän maalata vähintään tunnin joka päivä. Se todella auttaa minua keskittymään. Se on vaikuttavaa. Maalaus voi olla niin ihana ilmaisumuoto. Se todella on. Sen avulla voin välittää tunteita, joita sanat eivät joskus voi ilmaista. Ymmärrän täysin. Onko sinulla suosikkityyliä tai mediaa? Rakastan akvarelleja, sen sujuvuus tuntuu minusta niin vapauttavalta. Vesivärit ovat kauniita, mutta niiden kanssa työstäminen voi olla hankalaa. Miten pärjäät? Harjoittelu todella tekee mestarin. Olen oppinut ottamaan vastaan arvaamattomuuden. Se on hieno ajattelutapa. Työskenteletkö tällä hetkellä jotain erityistä? Oppitunti 28. Tervetuloa kesä. Odotamme innolla kesää, mutta olemme iloisia voidessamme päästä ulos pitkän talven jälkeen. Täysin. Raitis ilma ja auringonpaiste voivat tehdä ihmeitä hengellemme. En voisi olla enempää samaa mieltä. Mikä on suosikki kesäaktiviteettisi? Tykkään käydä piknikillä puistossa. Se on niin yksinkertainen, mutta nautinnollinen tapa rentoutua. Piknikit ovat fantastisia. Nautin välipalojen valmistamisesta jaettavaksi. Mitä yleensä tuot? Tykkään pakata voileipiä, tuoreita hedelmiä ja virkistäviä juomia. Kuulostaa herkulliselta. Pelaan yleensä joitain pelejä hauskanpidon vuoksi. Se on hieno idea. Pelit tuovat aina esiin naurua ja iloa. Täsmälleen. Kesällä on kyse muistojen tekemisestä, eikö niin? Oppitunti 29. Auringon turvallisuus. Istumaan huovan päällä, tietysti. Emme halua palata auringossa tai olla kostea pohja. Se on niin totta. Hyvä peitto tekee eron ulkoilun aikana. Täsmälleen. Otan aina yhden ylimääräisen mukaan. Entä sinä? Minä teen samoin. On mukavaa, että sinulla on varmuuskopio mukavuuden vuoksi. Ja on tärkeää, että aurinkovoidetta on myös käsillä. Meidän on suojeltava ihoamme. Ehdottomasti. Olen oppinut kovalla tavalla, kuinka tärkeää se on. Sama täällä. Nyt olen paljon varovaisempi viettäessäni aikaa ulkona.
Kyse on tasapainosta, auringosta nauttimisesta ja turvassa pysymisestä. Kyllä. Ja ihanan ulkona vietetyn päivän jälkeen voimme jakaa tarinoita ja nauraa. Oppitunti 30. Hyvää yötä perheelle. Sanomme hyvää yötä äidille ja annamme hänelle halauksen ja suudelman. Se on niin söpöä. Sellaiset perherituaalit ovat niin tärkeitä. Sitten teemme saman isälle. Tuntuu hyvältä osoittaa kiintymystä ennen nukkumaan menoa. Täysin. Se on mukava tapa päättää päivä. Entä sisaruksesi? Varmistamme aina, että halaamme myös pikkusiskoamme. Se on kuin perheen perinne. Perheperinteet luovat siteitä, jotka kestävät eliniän. Onko sinulla suosikkimuistoja noista hetkistä? Muistan kerran, kun olimme kaikki hereillä kertomassa tarinoita. Se oli hauskaa. Se kuulostaa upealta. Rakastan sitä, kuinka ne hetket luovat kestäviä muistoja. Kyllä. Jokainen hyvää yötä tuntuu pieneltä muistutukselta rakkaudestamme toisiamme kohtaan. Oppitunti 31. Pakkausvinkkejä. Se on hyvä pointti. Mitä muuta minun pitäisi pitää mielessä? Pakkaa kevyesti, mutta muista ottaa mukaan välttämättömät tavarat. Kyse on tasapainosta. Olen samaa mieltä. On helppo pakata yli, kun olet innostunut matkasta. Täsmälleen. Laitan asuni aina valmiiksi etukäteen välttääkseni sen. Se on fiksu strategia. Yleensä heitän kaiken sisään viime hetkellä. Se voi olla houkuttelevaa, mutta ennakkosuunnittelu säästää niin paljon stressiä myöhemmin. Varmasti. Onko sinulla suosikkimatkatavaroita, joita et koskaan jätä taaksesi? Otan aina mukana kannettavan laturin ja matkapäiväkirjan. Entä sinä? En voi matkustaa ilman melua vaimentavia kuulokkeitani. Niillä on suuri ero. Oppitunti 32. Näönhoidon muistutus. Hän käski minun tulla takaisin perjantaina hakemaan lasini. Se on tärkeää. Oikealla reseptillä on valtava ero. Täysin. En malta odottaa nähdäkseni taas selvästi. Kuinka usein käyt optikon luona? Yritän käydä kerran vuodessa. On hyvä seurata näkökykyäni. Se on fiksua. Minulla on tapana unohtaa, kunnes jokin tuntuu pahalta. Se on helppo sivuuttaa, mutta silmämme ovat niin tärkeitä. Kyllä. Odotan innolla, että saan vihdoin uudet silmälasini. Tunnet olosi uudeksi ihmiseksi, jolla on selkeä visio. Minkä tyylin valitsit? Valitsin klassisen lookin, jotain, joka sopii minun kasvojen muotooni. Oppitunti 33. Kirjallisia keskusteluja. Vein muutaman kirjan kotiin luettavaksi. Olen lukenut paljon, pidän mysteereistä ja elämäkeoista. Se on mielenkiintoista. Mysteerit voivat todella pitää sinut istuimen reunalla. Täysin. Rakastan yrittää ratkaista pulma ennen sen loppua. Entä sinä? Nautin myös elämäkeoista. Toisen elämästä oppiminen voi olla niin inspiroivaa. Eikö? Se antaa sinulle vilauksen heidän kokemuksiinsa ja haasteisiinsa.
Täsmälleen. Onko sinulla suosikkikirjailija kummassakin genressä? Ihailen todella Agatha Christietä hänen älykkäiden juoniensa vuoksi. Entä sinä? Olen Michelle Obaman fani. Hänen tarinansa on sekä motivoivaa että suhteellista. Hänen kirjansa oli hienoa luettavaa. Tuntui kuin olisin keskustellut henkilökohtaisesti hänen kanssaan. Oppitunti 34. Taitava ostos. Onko kirjakaupassa jatkuvia alennuksia? Hyvä pointti. On aina hienoa säästää rahaa ostoksilla. Täsmälleen. Rakastan löytää hyviä kirjoja. Se tekee kokemuksesta entistä paremman. Tarkistatko yleensä netistä ennen kauppaan menoa? Kyllä minä. Joskus löydän eksklusiivisia online-alennuksia, joita on vaikea voittaa. Se on fiksua. Minulla on tapana käydä kaupassa ensin, toivoen, että heillä on myyntiä. Se on klassinen lähestymistapa. Hyllyjä on mukava selata henkilökohtaisesti. Olen samaa mieltä. Kirjojen tuoksussa ja sivujen tunteessa on jotain erityistä. Ehdottomasti. Lisäksi voit löytää uusia nimikkeitä, joita et ehkä ole harkinnut. Oppitunti 35. Muutoksen vaatiminen. Täysin. Näyttää siltä, että ihmiset vaativat muutosta enemmän kuin koskaan. Kyllä. Sosiaalisia ja ympäristöllisiä parannuksia halutaan vahvasti. Uskon, että sosiaalisessa mediassa on iso rooli tietoisuuden lisäämisessä. Se todella tekee. Ihmiset voivat jakaa tarinoitaan ja saada tukea nopeasti. Täsmälleen. On innostavaa nähdä yhteisöjen kokoontuvan yhteen tarkoitukseen. Ehdottomasti. Oletko ollut mukana paikallisissa hankkeissa? Osallistuin siivousajoon viime kuussa, se tuntui palkitsevalta. Se on upeaa. Haluaisin liittyä sellaiseen yhteisöprojektiin. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä ja vaikuttaa.